Jaha, sieltä tulee meidän lentokone. Okei. Okay. Mimmoisia fiiliksiä ollaan menossa? No, jännittää. Joo. Vähän, joo. No niin, mutta se on normaali. Se, vähän pitää jännittää. Ehkä, joo. Mutta ehkä se jännitys tulee sitten siellä ylhäällä. Mä vaan muistan, että mitä mä teen kaikkea siellä ylhäällä. Kyllä. Leuka ylös ja... hyvillät, leuka ylös ja jalattaa ja... Kyllä. Ei mitään. Mennään tekemään hyvää hyppyä. Mimmosta se oli? Oh, ihan sairaan siistii. Kannatti lähteä vai? Sä olit hyvä tseppari siinä hymyilyssä, kun mä ajattelin, että ei tästä tuu tästä hymyilystä mitään, kun mä en pystynyt hengittämään. Mä yritin ottaa sun hymyilystä mallia, että hei, onneksi olkoon ekasta laskuvarjohypystä. Joo, kiitos. Siistii. Onneksi olkoon. Kiitos. Se oli kivaa. Oli. Saisko? Aikin tykkäsin. Hei, mut kiitti sulle.